Tulee! Vielä yksi! Tulee! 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 Yes!
13! 13, hyvät ystävät. Mikko Haavikko Aulikin. Tommi Krihin Kaijalan kohta valmistautuu. Yeah!
Niin, ei tehdä. Saa. Niin, ei tehdä. Niin, ei tehdä.
siellä se niin kuin. Se tyyliin on kyllä kaikki. Mä voin jaksaa nostaa, että rauhassa! Käytä koko aika vaan! Se on vittumasta, kun joutuu tommosen välikäteen. Kunnolla happa ja ponnistus! Yks menee! Hyvä pomppu! Moi! Hyvä yritys! Suo salakka! Tommi Ollikainen, Jaakko En ole tehnyt paljon teitä. No niin, Juha. Just noin. Sitten tehdään. Joo. Alas hyvä. Just noin, hyvä. Just noin, hyvä. Hyvä. Yes. Hyvä, Juha. Hyvä, Juha. Hyvä, Jappaa. Happeen kunnolla. No niin, jatkuu. Happeen vaan aina mennä. Hyvä sun, Juha. Sitten taas kolmen lain jälkeen.